kesätyöntekijät on todella iso voimavara meidän onnistuneen sesongin takaamiseksi, ja jotta saadaan pidettyä hyvä tavarasaatavuus ja myynti läpi kesän. Tänä kesänä meidän kesätyöntekijät on ollut todella aktiivisia, reippaita ja muutenkin positiivisella mielellä ja hyvällä otteella olleet tässä meidän hommassa mukana. Haluan kiittää itseni ja kaikkia muidenkin puolesta meidän aivan mahtavia kesätyöntekijöitä. Ollaan tänäkin vuonna taas rakennettu aivan mahtava kevät ja kesä. Kiitos kaikille.